All right, kiitoksia. Eli siis tosiaan kokemusasiantuntijana täällä mulla on, ja nepsy-näkökulmasta, mulla on 3 omaa nepsylasta kotona, mutta sen lisäksi mulla on nyt toivottavasti helmi-maaliskuussa valmistumassa tänne yliopistoon sosiaalityön ProGradu-tutkielma, mistä näitä vanhempien kokemuksia tästä palvelukentästä on kovasti kyselty. Ja tämä kysely on tehty pippurilaisen nepsyryhmän kanssa yhdessä. Mutta että tästä näkökulmasta, ja jotenkin tämän aamun jälkeen tuntuu tosi tarpeelliselta painottaa sitä, että mä katson tätä nepsyäidin ja nepsyperheen näkökulmasta eniten. All right. Ensinnäkin kun raporttia luki, niin oli ilo huomata, että tähän on nyt tartuttu ja semmoinen kokonaisuuden huomiointi ja kokonaistilanne aiotaan nyt ottaa vielä tarkemmin syyniin. Ja mun ProGradu-tutkielmassa ja henkilökohtaisessa elämässä niin tälle on noussut kyllä ihan valtava tilaus. Ja se, mihin ehkä myös, mitä ei tänään aamupäivällä tullut vielä esiin, niin toivoisin, että se voisi tuoda lisää, niin se, että kukin toimija oppisi paremmin niistä toistensa palveluista. Se on myös sellainen jonkinlainen aukko, että on olemassa paljon palveluita, mutta sitten ne on niin hajallaan, että ei oikeastaan osata edes neuvoa niiden piiriin, vaikka ne olisi kaikille saavutettavissa. Ja tosiaan raportissa nousee paljon esiin se lapsi siinä keskiössä, mutta mä haluaisin vielä vähän nostaa sitä perhettä enemmän siihen keskiöön. Et etenkin näiden nepsylasten kanssa se arki siellä kotona on tosi merkittävässä roolissa, ja se kuntoutus tapahtuu aika pitkälle siellä. Ja vanhempien voimavarat on ajoittain aika heikotkin, niin jotenkin se perhe olisi siinä keskiössä. Lapsi tietenkin, mutta myös se perhe. Ei sen vähempää, eikä sen enempää. Mutta sitten myös ne sisarukset. Et se ei noussut tässä tänään vielä esiin. Et tässä mun ProGradu-tutkielmassa ne sisarukset nousee tosi voimakkaasti esiin, että kun se erityinen lapsi vie siellä paljon sitä vanhempien voimavaroja ja pyörittää sitä arkea, ehkä näkyy joskus pelottavana siellä kotonakin, niin entäpä ne sisarukset? Joo. Ja sitten tietysti tuki myös meille vanhemmille, jotka näennäisesti voimme hyvin, että jaksetaan tehdä ProGradu-tutkielmia ja pyörittää suurperheen arkea, ei poista sitä, että mekin tarvitaan semmoista ennaltaehkäisevää ja boostaavaa voimaa sinne meidän arkeen. Et ei vasta sitten, kun ehkä se lastensuojelukin saadaan siihen kuvioon mukaan. Joo. No sitten tämä, mihin ihanasti just nyt Pippuri onkin vastaamassa, eli tämä omatyöntekijä. Että kun kootaan tämmöinen hillitön verkosto, missä on sitten paljon ammattilaisia, niin kuka niinku tavallaan on se vanhemman ääni siinä? Et vanhemmat on nyt ollut se oma äänensä ja taistellut niiden omien ja lastensa palveluiden puolesta, mutta siitä on tullut tosi monelle vanhemmalle nimenomaan sellainen tunne siitä, että mun pitää lähteä taistelemaan, ja nyt mä väännän, niin mä saan tämän avun. Niin joku semmoinen oma koordinaattori, verkostoihminen, nepsyvalmentaja, mikä ikinä se nimike sitten olisikaan, jolla on oikeasti hallussa se perheen tilanne, lapsen tilanne, ja joka osaa niin kuin kulkea siinä rinnalla. Myös tuolla verkostossa, kun aletaan sitten puhua hienoilla sanoilla, ja jokainen tulee sieltä omasta näkökulmastaan. Se on ehkä semmoinen niin kuin isoin konkreettinen kehittämistarve, mikä siinä ProGradu-tutkielmassa nousee esiin, että olisi joku keskitetty koordinaattori, sanoo sitä sitten millä nimellä vaan. Ja tosiaan matala kynnys ja prosessin nopea käynnistyminen on yksi, mikä on niin kuin hyvin tärkeä itselle ja myös niille tutkielmaan osallistuneille vanhemmille. Ja nyt mä mietinkin, että kun tämmöinen arviointiverkosto, mihin tulee sit sitä toimijaa joka suunnasta, niin hidastaako se sitä? Se tuo siihen sen kokonaisvaltaisuuden, mutta miten semmoinen iso verkosto mahdollisesti tosikin valtava erilaisista tasoista, niin miten se saadaan nopeasti sen ongelman äärelle? Koska ne kriisiytyy nopeasti näiden perheiden, etenkin meidän nepsy-lasten ongelmat. Ja sitten ne on monesti myös toisaalta semmoisia, että siinä ei paljon katsellaan kotona, että kun se ei ole näkyvä vamma. Että siinä mietitään sitä, että onko tässä nyt jotain, eikö tässä ole. Ja sitten kun se prosessi käynnistyy, niin jos odotellaan vielä sitten isoa verkostoa, niin riskinä näen.
Jes, samoin toivon, että näissä verkostoissa se jotenkin se aito asiakaslähtöisyys pidetään mielessä. Et edelleen mä näen tässä riskin sille, mistä aiemminkin tässä joku puhui, että se tulee sieltä järjestelmästä, että sinne tulee ne palveluiden edustajat, jotka puhuu siitä omasta palvelustaan ja katsoo sitä voimakkaasti siitä näkökulmasta, mikä on tietysti ihan loogista ja tarpeellistakin, mutta ettei se huku sinne, että sitten se on vaan järjestelmälähteistä. Jotenkin se, mä näkisin tässä mun vaaleanpunaisissa kokemuslaseissa niin nyt semmoisen mahdollisuuden, että se koordinaattori, joka olisi sen perheen oma henkilö, osaisi niin kuin sit pitää sen siinä keskiössä sen perheen. Se perheen ja vanhemman ja lapsenkin, riippuen tietysti iästä, asiantuntijuus on semmoinen, mitä pitää kunnioittaa ja kuunnella, eikä tietää paremmin. Se on aika vahva kokemus monella, että asiantuntijat tietää paremmin. Avauspuheenvuorossa musta tuntuu, että tässä tuli paljon näitä esiin, niin kuin mitä itsekin ajattelin tätä lukiessa, ja se oli kiva kuulla. Joo, Siinä ProGradussa niin mä rupesin näitä, kyseltiin siis, että mitkä palvelut on ollut hyviä, mitä toivoisitte lisää, mikä on ollut minkäkin erilaisen sektorin rooli. Ja mä kävin niitä sitten läpitte sosiaalisen tuen määritelmän kautta, missä mä jaoin sen 4 osaan. Ja jotenkin sieltä nousi tosi vahvasti esiin se, että jos yksikin näistä kompuroi, että ei tule aineellista tukea tai tunnetta siitä, tai ei arviointitukea, joka on siis tämmöistä kannustavaa tukea, ei ole saatavilla, niin tavallaan se vähän vesittää niitä muita olemassa olevia tukimuotoja. Et silloin vanhemmat ei koe, että he olisivat saaneet semmoisen kokonaisvaltaisen tuen. Ja kun mä lähdin tätä työtä tekemään, niin mä mietin itsekin, että mitä se on se kokonaisvaltaisuus, että mitä se tarkoittaa. Niin tätä kautta se jotenkin aukesi mulle myös niin kuin omassa elämässäni. Että tosiaan tätä se tarkoittaa, että näiden kaikkien tukimuotojen tarvii toteutua ihan konkreettisesti, mutta sen tarvii toteutua myös sen tunteen siitä, että nämä on kuultu ja nämä on huomioitu. Ja ne käynnistyy nopeasti ja ketterästi. Joo. Sitä jäin myös vielä miettimään, että tosiaan se ketteryys tässä mallissa, että onko se olemassa ja miten se voisi olla. All right. Tässä mallissa on paljon hyvää ja on ihan hirveän kiva ollut näin niin kuin äitinä kuunnella täällä, että kuinka paljon niin kuin sellainen tahtotilakin on olemassa siihen, että nämä palvelut saataisiin toimimaan. All right. Ei mulla. Kiitos Jenni näistä kokemus vaaleanpunaisin silmälasein, niin kuin se oli, niin kokemusasiantuntijan huomioista. Edetään kommenttikimarasta ja lähdetään katsoa seuraavaksi 2 lapsen ja nuoren arjen ammattilaisten äänen puheenvuoroa. Ja ensimmäisenä varhaiskasvatus ja varhaiskasvatuksen erityisopettaja Marja Luoma Tampereen kaupungilta. Hei vaan. Tervetuloa. Ole hyvä. Hei vaan kaikille varhaiskasvatuksen näkökulmasta täältä Tampereelta. Ihan lyhyesti tätä viitekehystä, millä mä olen tähän tullut, on mua ohjaava varhaiskasvatuksen asetus, että varhaiskasvatuksella pyritään edistämään lapsen hyvinvointia kasvatuksen, hoidon, opetuksen näkökulmasta. Ja kun meillä arjessa nousee haasteita, me rakennetaan se tuki sinne lapsen arkeen. Ja meillä on apuna varhaiskasvatussuunnitelmat ja keinutiimi muun muassa, mitkä tässä tänä päivänäkin on noussut selkeästi esille, koen ne tässä voimavaroina. Mun esitykseni on vähän tämmöinen, miten sen sanoisi, poukkoileva. Mietin monta näkökulmaa, mistä voisi avata paljonkin asioita. Ja mitä enemmän mä oon tähän tutustunut, monena päivänä lukenut, ja kun itse en ole mukana hankkeessa, niin aina tulee uusia näkökulmia. Ja ajattelen, että se onkin tosi tärkeää, että me ollaan avaralla katseella kehittämässä, eikä niin, että meillä on yksi näkökulma ja me seistään sen takana. Mä olen oppinut tänä aamuna paljon uutta, mitä kehitellään. Ihana kuulla kokemusasiantuntijan näkökulmaa. Ja siksi minunkin ajatukseni ovat tässä edenneet. Se, mikä on tosi tärkeää, on se, että tämä kokonaisvaltainen näkökulma näkyy kaikkialla ja koetaan yhtä lailla tarpeellisena kuin että sitä ollaan jo kehitelty.
se, että se on lapsesta lähtevä ja perheenlähtöinen, niin se on tietysti mun arkipäivä. Ja ajattelen, että mitään muuta se ei voikaan olla. Ohitaan sitten noita ajatuksia, jotka on aamupäivällä tullutkin, jotta aikaa jää sitten muutamalle tärkeimmälle mietteelle. Niin kuin tuossa äskeisessä puheenvuorossa tuli esille se, että palveluiden pitää olla nopeita ja joustavaa ja muunneltavaa. Se on sitä meidän arkipäivää siellä kentällä, että kun tuen tarve havaitaan, niin siihen tuen tarpeeseen pitää saada nopeasti sitä tukea, ennen kuin asiat sitten menee hankalasti eteenpäin ja monimutkaistuu. Ja ajattelen, että tässä kun monitoimijasta arviointiakin suunnitellaan, niin se on tärkeää pitää mielessä se jousto ja nopea puuttuminen. Toinen tärkeä asia, mitä mulle tai mitä mä tuossa jäin miettimään, kun puhuttiin, se oli semmoinen kuva numero 7, jossa mietittiin sisältöjä ja lapsen näkökulmaa. Mulle tuli mieleen siinä, mitä siltä lapselta voitaisiin ehkä kysyä vielä. Että me ollaan siinä ihanassa näkökulmassa, että me nähdään lapsiryhmässä. Ja itse asiassa moni muu palvelu ei välttämättä olekaan sellainen, jossa lapsiryhmässä näkökulma on esillä. Ja näen, että siellä sit voitaisiin kysellä vielä tämmöisestä lapsen minäpystyvyydestä tai roolituksesta tai ryhmään liittymisestä, ryhmässä olemisessa, kaverisuhteista, joka sitten taas monitoimijaisuudessa voisi olla esimerkiksi harrastuksiin liittyminen ja tämmöisen matalan palveluiden tuottamisen uudet näkökulmat. Että se ehkä minun mielestäni tässä oli se, mitä minä voisin herättää. Ja totean, että me ollaan siellä arjessa ihanalla paikalla, koska me ollaan lapsen arjessa monta tuntia päivässä ja kohdataan niitä vanhempia, kuullaan paljon asioita. Näin lyhyesti tänään. Kiitos. Istu sinne kommentoijien riviin. Seuraavana jatketaan arjen ammattilaisen ääntä perusopetuksen näkökulmasta sivistysjohtaja Mika Seppänen Vesilahden kunnasta. Ole hyvä. Oikein hyvää aamupäivää kaikille ja ollut tähän mennessä jo erittäin mielenkiintoisia aiheita ja teemoja. Aluksi vähän pohjustan tätä perusopetuksen kentän haasteita. Ehkä vähän yleisten, vähän provosoin, että nämä ajatukset oikeasti niin kuin herää, että missä me niin kuin todellisuudessa mennään ja mitä näille pitäisi tehdä. Näen, että edelleen meillä perusopetuksessa niin meillä on haasteena kuitenkin tämmöinen niin kuin huolen puheeksiotto ja niiden asioiden niin kuin käynnistäminen ja eteenpäin vieminen. Ja kynnys edelleenkin on aika korkea, niin kuin jotenkin konsultoida asiantuntijoita tai lastensuojelua, saati tehdä sitten lastensuojeluilmoituksia. Ja mielestäni kasvattajat yrittää niin kuin liian kauan edelleen pärjätä niin kuin yksin niiden haasteiden parissa, on se sitten perheessä ne haasteet tai sitten se aikuinen siellä koulun arjessa. Ja sitä matalan kynnyksen semmoista ehkä tukea sinne perheen arkeen tai sen opettajan arkeen, niin tämmöiseen ihan siihen perusarkeen tai siihen akuuttiin tilanteeseen, niin sitä on erittäin vaikea saada, taikka siihen on pitkä odotusaika, ja silloin ne haasteet pääsee niin kuin kasvamaan isoiksi. Ja meillä on tämmöisiä tuen työkaluja ja portaita, mutta niiden hyödyntäminen edelleen on ollut haastavaa, ja niitä ei ole hyödynnetty siinä mittakaavassa, kun se antaisi mahdollisuuden. Ja sitten tämmöinen niin hoidon ja tutkimuksen odotusajat, niin ne on edelleen pitkiä, jonka aikana sitten tämä tuki ja se suunnitelma sitä lapsen arjen sujuvuudesta puuttuu. Ja ehkä yhteinen näkyy, mitä voi lapselta siinä kohti vaatia myös, niin meillä perusopetuksessa niin kuin monta kertaa uupuu, että onko se muuttuuko arki vaikka päivähoidoksi enemmän ja ne tavoitteet joudutaan laskemaan, vai mitä me voidaan vaatia sillä ajalla. Ja tämä tuki
sitten kun sitä saadaan, niin sille lapselle ja perheelle, niin se voi tulla useammalta taholta, eikä heillä välttämättä näillä eri toimijoilla ole sitten tietoa siitä, mitä muut tekee tai miten he jo tukee sitä lasta. Ja näen, että nämä on niin kuin tärkeitä asioita. Tämä kaikki näissä peruspalveluissa pitäisi olla niin kuin hyvällä tasolla. Ne pitäisi olla tehty ennen, niin kuin se meidän perustyö hyvin, ennen kuin me lähdetään ohjaamaan mihinkään erityisen tai vaativan tuen niin kuin palveluihin. Ja sen takia, että tämä vuoropuhelu eri toimijoiden välillä, niin se on erityisen tärkeää jatkossa. Se korostuu vielä enemmän. Mutta me ollaan menty selkeästi parempaan suuntaan. Pitää muistaa, että meillä on sivistyspalveluissa on uusi opetussuunnitelma tullut, opiskelijahuoltolaki ja kaikkia muut, ne on niin kuin uudistunut. Ja ne on antanut sitten niin kuin meille ehkä semmoisia, niin kuin me on lähdetty työstämään näitä meidän toimintatapoja ja sitä toimintakulttuuria. Ja sitä muutosta on tapahtunut parempaan suuntaan ihan selvästi. Mutta että me tarvitaan edelleen, meidän täytyy valita hyviä suunnitelmia, hyviä toimintatapoja, työkaluja, mutta tärkeimpää on vielä, että me otetaan ne oikeasti käyttöön, me koulutetaan se henkilöstö niiden käyttöön. Monialainen johtaminen ja eri toimien välinen yhteistyö, niin se korostuu meillä jatkuvasti. Ja oikea-aikainen tuki oikeassa paikassa, niin se on varmaan kaikkien meidän tavoite. Ja nyt oikeastaan sitten vähän tästä meidän mallista. Eli tällä hetkellähän meillä on sitä tietoa lapsesta ja perheestä, mutta se on aika pirstaloitunutta. Eli eri toimijoiden väli, ne on niin kuin yksittäisissä paikoissa tai eri toimijoilla se tieto. Ja tämän mallin kautta niin me saataisiin varmaan se tieto siihen saman pöydän ääreen. Tiedonkulku edelleen ontuu eri toimijoiden välillä ja tietosuoja-asiat haastaa liikaa vielä tai me ei ehkä uskalleta toimia niin kuin juuri näiden esteiden takia. Ja meillä täytyy myöntää, että meillä ei koulussa ole tämmöisiä niin kuin varsinaista pohjaa tai mallia, jossa näin laajasti kuin tässä esitetyssä mallissa, niin arvioitaisiin sitä kokonaisvaltaista tilannetta. Ja myöskin meillä puuttuu ehkä semmoisia matalan kynnyksen neuvonpidon tai ohjauksen suunnitelmallisia työkaluja. Meillä on me tehdään paljon hyvää työtä, mutta se niin kuin semmoinen, oikeasti semmoinen suunnitelmallisuus ja monialainen ääni, niin se tulee liian myöhään minun mielestä siihen lapsen arkeen tai lapsen tukemiseen. Ja tämä monitoimien arviointi tuo tämän vuoropuhelun, ja mun mielestä, mitä tänäänkin on korostettu, niin tämän yhdenvertaisen äänen näille kaikille osapuolille. Ja meillä on tosiaan sen jälkeen yhteinen suunnitelma. Itse kuitenkin nostan, että onko meillä sen jälkeen niin näitä päällekkäisiä toimintoja miten paljon. Et meillä on oppilashuollon suunnitelma, jota meidän täytyy edelleenkin toteuttaa. Ja siellä se on jo moniammatillinen tämmöinen ryhmä. Mikä sen merkitys jatkossa sitten on ja mikä tämän monitoimijaisen arvioinnin niin kuin ryhmän merkitys on. Myöskään sitten kaikki tämmöiset suunnitelmat niin ei tarvitse aina sitten kovin raskaita prosesseja. Eli ajattele vaikka oppimisen tuen suunnittelua, niin se voidaan tehdä ihan lapsen huoltajan, luokanopettajan, erityisopettajan kanssa. Se riittää. Pitää muistaa myös sekin. Mutta sitten ehkä nostaisin just tästä niitä kysymyksiä, mitä ehkä aamupäivälläkin on jo pohdittu ja heitetty, ja toivon, että iltapäivällä niihin saataisiin jopa paljon konkreettisia ajatuksia. Eli missä tilanteissa tämmöinen monitoimijainen arviointi tulee kysymykseen, ja kenen vastuulla on kutsua, kuka vastaa sitä koko prosessista, ketä siellä on läsnä, jos sovitaan yhdessä jotain ja mietitään jatkotoimenpiteitä, niin kuka tekee lähetteet, onko siellä oikeat henkilöt siinä ryhmässä,
kuinka me seurataan ja missä tämä tieto säilytetään. Ja sitten ehkä tätä jatkotyöstämistä varten niin nostaisin tämmöisiä asioita, että kuinka me varmistetaan tämän erityisen ja vaativan tason sekä sitten niiden perustason palveluiden ne yhdyspinnat ja se tiedonkulku. Se pitää huomioida tässä työssä. Ja meidän niin kuin kunnan ja peruspalvelujen näkökulmasta, niin meillä on niin kuin tässä, nyt ollaan ihan niin kuin siinä ytimessä, että meidän täytyy luoda ne ja suunnitella ne palveluprosessit ja se verkosto sinne meidän arkeen. Eli ketkä toimijat siellä on, minkälaisia palveluita me pystytään tarjoamaan ja minne me voidaan sitten ohjata tuota lasta tai perhettä niin kuin eteenpäin. Ja tuntuu, että tämä kolmas sektori ei edelleenkään ole niin vahvasti tässä mukana tässä suunnittelutyössä, eli sen niin kuin mukaan ottaminen, sen verkoston rakentamisen on ensiarvoisen tärkeää. Ja sitten mä katson ehkä näin, että paljon pitää olla tehty niin kuin etukäteen ja varmistaa tämä tämmöinen niin kuin jatkumo. Eli vanhemmuuden tuki tulisi rakentaa jo sieltä neuvolasta asti. Ja nämä tuen tarpeet pitäisi, ja niin kuin onkin rakennettu jo varhaiskasvatuksessa, mutta ne pitäisi niin kuin se, myöskin toimia se nivelvaiheyhteistyö sitten tänne perusopetukseen. Eli tässä semmoinen kasvun oppimisen ja kehityksen niin kuin tämmöinen polku pitäisi olla turvattu ja selkeä. Sitten heitän kysymyksen, että ketä meillä pitäisi olla siellä arjessa läsnä niiden meidän aikuisten tueksi ja sen lapsen tueksi. Eli kuraattori, psykologi, nuorisotyöntekijät, sosiaaliohjaajat, psykiatriset sairaanhoitajat, nepsyvalmentajat. Mitä siellä pitäisi olla semmoisia toimijoita, että me saadaan sitä apua sinne oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan ja me pystytään tekemään sitä moniammatillista työtä siellä kentällä laadukkaasti. Ja myöskin ne yhteydet olisi sitten tänne erityisen ja vaativan tason palveluihin ja sinne perheeseen tätä kautta niin kuin sujuvat. Ja sitten tässä LAPE-työssä niin nostaisin edelleenkin, niin kuin tänään huomattiin, kun käsiä nostettiin, että mitä täällä tahoja edustetaan, niin kyllä sivistyspalveluiden osallisuus täälläkin oli aika vähän sitä, että vuoropuhelua tulee lisätä nyt sivistyspalvelujen ja sote-palvelujen välissä tässä kehittämistyössä ehdottomasti. Kiitos. Ajatuksista. Ja seuraavaksi siirrytään sosiaalipalveluiden ääneen ja meillä on ensimmäisenä perhetyön tiiminvetäjä Joni Kumlander Valkeakosken kaupungin sosiaali- ja terveyspalveluista. Joo, eli olen perhetyön tiiminvetäjänä Valkeakosken kaupungilla sosiaali- ja perhepalveluissa. Ja meillä perhetyön, mun tiimiin kuuluu siis lastensuojelun perhetyö, sosiaalihuoltolain mukainen perhetyö. Ja sitten meidän kautta pyörii myös toi lapsiperheiden tilapäinen kotipalvelu. Ja oikeastaan se kotipalvelu on tässä se asia, että kun puhutaan varhaisesta puuttumisesta, niin kun meillä on se olemassa siinä samassa, niin mä oon sitä organisoinut nyt viimeisen vuoden ajan ja me ollaan otettu se aika lailla uudella tavalla sitten käyttöön, josta on ollut ihan selkeästi kyllä hyviä hyötyjä siinä mielessä, että siellä on esimerkiksi ollut semmoisia esimerkkitapauksia, että on tullut yhteydenottoja ja meillä on kotipalvelua käynyt jo perheessä, eli on tullut sosiaalihuoltolain mukainen yhteydenottoja. Kotipalvelu on käynyt jo muutaman kerran, sinne on mennyt sosiaalityöntekijä sitten heidän mukaan tekemään arviointia. Tavallaan siinä ollaan tehty sitten siinä samalla sitä arviointia, jonka jälkeen on todettu, että tarvii ehdottomasti työskentelyä, perhetyötä jatkossa. Ja
me ollaan saatu myös sillä tilkittyä semmoinen reikä, että ei ole tullut sitten semmoista mitään välivaihetta siinä, että kotipalvelu on jatkettu siihen asti, kun on alkanut perhettyä. Eli mä näen, että nämä on semmoisia asioita esimerkiksi, että jos puhutaan, että koska sinne tartutaan, niin se kotipalvelu vastaa siihen kysymykseen. Meille tulee paljon pyyntöjä neuvolasta ja nyt on kouluterveyden kanssa yhteistyö alkanut hyvin pyöriä. Neuvolan kautta tulee pääosa tällä hetkellä, joka on juuri se oikea kanava. Ja sitä kautta tulee sitten ne, että mikä meillä nyt näyttäytyy pitkälti on se, että kyllä nyt väsyneet äidit on se kysymys, että mihinkä niin kuin vastataan sillä kotipalvelulla, että siellä on monta lasta ja tietysti pienin on ehkä sitten vauva ja siinä on rankkoja aikoja eletään, että siihen saa semmoisen 5-10 käyntiä annettua, niin sillä on iso merkitys. No sitä kautta sitten saadaan yhteistyö. No meillä on tietysti semmoinen ideaalitilanne, että kun meillä on yhden tiimin alla nämä, niin sitä kautta me saadaan sitten sosiaalityöntekijät, sosiaalitoimi ihan uudella tavalla mukaan ja ollaan tietysti koko ajan tekemisissä. Eli päästään myös siihen, että saadaan sitten yhteistyö esimerkiksi muiden perheen lapsien kanssa, vaikka jos ne on koululaisia vanhimmat niistä lapsista, niin sitten saadaan sieltä kautta sitten yhteistyö pyöriin. Ja juurikin tätä koordinointia, että siitähän siinä on kysymys, että siellä on joku, jolla on ne piuha käsissä ja joku, joka tietää sen perheen tilanteen. Nämä on kuitenkin sellaisia palveluita, tämä kotipalvelu esimerkiksi, että se on mun käsittääkseni aika lailla halpaa verrattuna moneen muuhun toimeen sitten, mitkä voi tulla lastensuojelun kautta. Ei tämä tietysti ole vastaus siihen, että sillä niin kuin paikataan mitään, vaan kysymys on ehkä enemmänkin semmoisesta täydentävästä palvelusta. Ja siitä, että se otetaan käyttöön. Se, että sitä vaan aletaan, mä aloin sosiaalityöntekijöiden kanssa juttelemaan ja sanoin, että voi ottaa siis yhteyttä matalalla kynnyksellä, että laitetaan sitten lapsiperheen tilapäistä kotipalvelua ja katsotaan sitten, että tarviiko, jos oli semmoisia vähän kiikun kaakun, että alkaako perhetyötä vai ei, niin voidaan koittaa sitä kotipalvelua myös. No meillä oli viime vuonna iso nousu noissa kotipalvelumäärissä oikeastaan niin kuin ihan räjähdysmäinen ja mä sanoisin, että se näkyy tänä päivänä sillain sitten perhetyössä, että meillä on ihan selkeästi, meillä on nyt maksimissaan ollut viikon kahden väliin niin kuin jono, että lähinnä sekin johtuu sitten, jos on työntekijöitä sairaana, mutta viime keväänä se oli huomattavasti pidempi se jono. Mä uskon, että tämä lapsiperheen tilan kotipalvelu on vaikuttanut sitten meidän perhetyöhön sillä, että se jonotilanne on helpottanut sitten taas meillä perhettä. Kiitos. Näillä perhetyön kokonaisuuden valkeakoskelaisilla ajatuksilla. Jatketaan sosiaalipalveluiden äänellä ja seuraavana meillä on kasvatus- ja perheneuvolan puheenvuoro. Perheneuvoja Katri Alamettälä ja Kolmostien terveys Oy:stä. Mä niin kuin ymmärtäisin, että Parkanon suunnalta, kyllä, eikös näin? Kyllä, tervetuloa. Kiitoksia. Ole hyvä. Juu, siis Kolmostien terveys tarkoittaa Parkanoa ja Kihniötä. Eli kummassakin paikassa toimin perheneuvolan työntekijänä. Perheneuvola meillä pienellä paikkakunnalla tarkoittaa kahta työntekijää ja psykologi ja minä. Ja sitten meillä on taas pienestä paikkakunnasta johtuen niin nämä kaikki yhteistyötahot hyvinkin tuttuja, helposti lähestyttäviä. Mä oon näitä perheneuvola-asioita tähän miettinyt ehkä nyt kahdestakin näkövinkkelistä, että mitä se tarkoittaa tuollaisella pienellä paikkakunnalla. Ja toki mä huomaan, että täällä näkyy aika paljon semmoisia asioita, mitkä on tullut tästä Lapen myötä käydystä ja tehdystä tähänastisesta työstä, että mä oon siinä perhekeskus kehittämisessä mukana.
Eli ehkä noin kolme ensimmäistä asiaa, mitä mä oon tuohon noilla ranskalaisilla viivoilla laittanut. Eli mä näen yhä enemmän tuon alkuvaiheen asian merkitystä ihan joka päivä työssäni. Ja että mikä se alku on tuon perheen kanssa työskentelyssä, niin sillä on sitten ihan hirvittävän suuri merkitys siihen, että miten ne palvelut lähtee menemään ja mikä on perheen kokemus niistä palveluista ja mikä se yhteistyö kaiken kaikkiaan on. Sitten toisena asenneasiat, eli tämmöinen kulttuuri, miten me mietitään tätä meidän työtä ja perheiden kohtaamista. Eli se, että ketä varten siellä ollaan siellä työpaikalla ja minkälaisella ajatuksella kohdataan perheitä. Ja tämä oli todella hyvä, kun mä ajatuksella olen nyt sitä lukenut sitä raporttia, niin täällä on kaikkia näitä ajatuksia, mutta ehkä yhtenä suurimpana on just nämä tämmöiset luottamuksen kysymykset ja luottamuksen luominen perheen kanssa. Että miten siihen alussa voidaan yhä enemmän panostaa, niin sillä voidaan lähteä kohti tuommoista arvostavaa yhteistyötä. Sitten kun perhe on semmoisessa tilanteessa, että siellä varhaiskasvatuksessa tai neuvolassa tai täällä näissä palveluissa, missä perhe koko ajan on mukana, niin tulee se tilanne, että tarvitaan vähän enemmän miettimistä ja perhe vähän enemmän apua, niin sitten voisi olla juuri toi perheneuvolan rooli aika keskeinen. Ja en tarkoita suinkaan, että siitä alkaa sitten toi monitoimijuus, mutta että se on niin kuin yksi selkeä linkki toi perheneuvola. Eli mulla on semmoinen käsitys, että ainakin oma työni on semmoista paljon semmoista tiedon kokoamista, mitä me jo tiedetään tämän lapsen asioista ja olen yhteyksissä moniin eri yhteistyötahoihin ja perhe kokee sen tosi hyvänä, että ai jaa, tommonenkin oli tuosta lapsesta, että ai niin, tommonenkin on jo selvitelty joskus. Sitten tuosta yhteistyöstä sosiaalitoimen ja terveydenhuollon kesken, niin en tarkoita, että tähän sivistyspuolen asiat tulisi ihan yhtä tärkeänä, mutta että mä ajattelen, että semmoinen perusta yleensä, kun lapsiperheiden asioita hoidetaan, niin yleensä toivoisin, että olisi tämmöinen työpari aina siellä pohjalla, kummastakin paikasta yksi työntekijä. Perheiden kanssa keskusteltaessa tarpeesta tai siitä avun hakemisesta, niin mä ajattelen, että se on kyllä tosi taitolaji se asia, että ikäväkseni olen tuommoisessa tilanteessa aika ajoin, että sitä tarvetta ei oikein ole perheen taholta. Et me muut ollaan sitä mieltä, mutta perheellä ei vielä ole sitä ajatusta tuosta tarpeesta. Ja silloin taas voi palata tuonne ensimmäiseen kohtaan, että mitä voitaisiin tehdä vielä paremmin. Aamulla puhuttiin jo tästä, ja monessakin puheenvuorossa on puhuttu tästä yhdestä tärkeästä henkilöstä, yhdestä tärkeästä ihmisestä, joka sille perheelle voi olla semmoinen meidän ja minun työntekijäni, eli tuommoinen jonkinnäköinen luottohenkilö, jota tässä nyt on varmaan kutsuttu hyvinkin monilla eri sanoilla, mutta siihen liittyy tämä luottamus. Mä oon kauhean huolissani siitä kokonaisuudesta, että miten nuo lasten oikeudet oikeasti toteutuu, koska musta tuntuu, että varsinkin nyt kun mä taas luin, ne oli niin hyvin laitettu siihen raporttiin, niin ne ei kyllä toteudu. Että siellä voi olla hyvinkin monta eri lohkoa jonkun lapsen kohdalla, että ei toteudu eikä tule tasapuolisesti lapsille. Ja
Tässä on paljon samaa, mitä mä tuossa jo sanoinkin, tätä, että miten me tulkitaan perheen kanssa keskusteltuamme näitä asioita, mitä sieltä heidän perheen toimintakykyyn, perhe-elämään ja kokemukseen yleensä tulee. Silloin me tiedetään se tuen tarve ja silloin me voidaan lähteä miettimään, että mikä heitä auttaisi. Toi palvelutarpeen kartoitus tai arviointi, niin se on jo vähän sanana semmoinen, että mä joskus mietin, että voisiko siinä olla jotain muuta, että voisiko olla perheen hyvinvointikartoitus. Ja sitä kautta voisiko olla joku perhetiimi, hyvinvointitiimi, jossa esimerkiksi perheneuvola voisi olla yhtenä jäsenenä, jotka sitten laatisi tämän perheen hyvinvointisuunnitelman, joka olisi sitten myöskin tätä palvelutarpeen arviota. Mun mielestäni lapsi ei vielä näy tässä työskentelyssä, että ajattelisin, että tarvitaan tätä edelleen tätä kulttuurimuutosta, ajatuksen muutosta ja sitä, että tehtäisiin työtä sen eteen, että perhe ottaa aktiivisen roolin. Että he ajattelevat, että me ollaan se, joka tehdään se työ ja meillä on erilaisia tukia siinä vieressä. Että ei ole semmoista käsitystä, niin kuin on paljon ollut, että perhe tulee esimerkiksi jonkun palvelun piiriin, esimerkiksi perheneuvolaan, ja ilmaisevat, että laittakaa tämä meidän lapsi nyt kuntoon, että me lähdetään tästä sitten kotiin. Ja sitten toi lapsen oikeudet, siitä mä jo sanoinkin, mutta että laitoin sen nyt vielä tuohon uudestaan, että perhe on meillä, meidän yhteiskunnassa instituutiona niin tärkeä ja semmoinen ehkä vielä jotenkin rajattu, että miten lapsen oikeudet ja se perhe menee yksiin, että kuinka perheelle heidän omien näkemystensä sisään pääsee tuomaan tätä lapsen näkemystä. Sitten nämä kaksi viimeistä on tämmöisiä heittoja. Toi tuommoinen ajatus vanhemmuudesta, sen toimimisesta ja siitä, että mikä on sitä riittävää vanhemmuutta. Siitähän meillä on listoja olemassa ja meillä on vanhemmuuden roolikarttaa ja montaa muuta työkalua ja perheneuvolassa etenkin. Mutta ajattelisin, että pitäisi meille laajemmasti kaikille saada enemmän välineitä ja työkaluja tähän, että perhe hahmottaa sitä omaa tonttiaan, tai vanhemmat hahmottaisi paremmin sitä, että mistä kaikesta mun täytyy sitä lapsen elämässä huolehtia, mikä on se, mihin voisin enemmän hakea apua. Ja sitten vielä toi sama, mihin mä jo äsken meninkin, että miten toimitaan tilanteissa, kun tarve on vaan meillä työntekijöillä sille palvelulle, mutta perheellä sitä ei ole. Kiitoksia. Kiitos Katri. Ja sitten kolmas puheenvuoro, sosiaalipalveluiden äänellä vammaispalvelut ja palvelupäällikkö Maippi Kiiski Tampereen kaupungilta. Ja mulla on tieto, että sun pitää sitten päästä heti lähtemään tämän sun puheenvuoron jälkeen, mutta ole hyvä. Joo, päivää vaan. Mun esitys on joukko sanoja tai ajatuksia. Ja mä tosiaan itse en tee asiakastyötä, vaan tarkastelen ehkä enemmän semmoiselta hallinnolliselta kannalta tätä. Taustana sellainen, että mä oon pari kertaa osallistunut nyt syksyn aikana näihin monitoimiaisen arvioinnin tapaamisiin. Ja ajattelin, kun tulin tänne ja pyydettiin tätä kommenttipuheenvuoroa tästä monitoimijaisesta arvioinnista, että olen hyvin, en epätoivoinen, mutta olen epätietoinen. Ja lähdin tekemään tätä kommenttia siltä pohjalta, että minkälaisia ajatuksia se herättää minussa tai henkilöissä, joiden kanssa olen keskustellut asiasta. Ja just ennen tähän lavalle astumista, niin mietin, että miksi mä oikeastaan tähän astun, koska te kaikki muut olette jo tänään kertonut nämä samat asiat, eli se lohdutti vähän, mä en ollut ihan niin epätoivoisen tietoinen. Mutta se monitoimijainen
helposti kuulostaa samalta kuin moniammatillinen, ja sehän on sellainen asia, mitä me on totuttu ja opittu tekemään. Ehdottomasti tämä monitoimiainen on mahdollisuus, ja se asiakaslähtöisyys ja se lapsilähtöisyys, mikä sieltä tulee, niin se on hyvä juttu. Mutta sitten se herättää niitä kysymyksiä, että jos tavoitteena on se riittävän varhainen arviointi, missä se sitten oikeasti tapahtuu ja kuka sen tekee? Mitenkä se palvelee moniammatillisesti ja miten se arviointi kehittyy? Joku puhui tänään siitä jatkumosta, eli miten se elää eteenpäin, koska meillä on kuitenkin monenlaisia arviointia tai suunnitelmia siellä eri tasoilla. Okei, jos se sillä tavalla menee, että tulee tämmöinen hyvä integraatio ja puhutaan tämmöistä horisontaalista integraatiosta, mistä erityisen ja vaativan tason palvelut tulee sinne peruspalveluiden joukkoon, niin se on hyvä. Siihen täytyy vain löytää oikeanlaiset työtavat ja varmaan ne hallinnolliset ratkaisut, että miten se sitten käytännössä toimii niin, että se asiakas ei kokisi pompottelua luukulta toiselle. Ja se on varmaan, mä heitän tämmöisen arvailun, mä en tiedä onko se näin, mutta että onko se helpompaa siellä perustason palveluissa ja miten koetaan sitten se vaativan ja erityistason integrointi sinne. Haasteena on myöskin se, että kun tehdään sellaista arviointia, että mitkä on ne palvelun ja tuen tarpeet, niin palveluiden kenttä on aika laaja, eikä varmaan ole sellaista asiantuntijaa, joka täysin tuntee sen toisen asiantuntijuuden edustamat palvelut, ja se tuottaa varmasti sitten jotakin. Huomaa, että mä oon hallinnollinen ihminen, kun mä heitän heti resurssit, että onko meillä resursseja. Eli kun puhutaan moniammatillisesta työskentelystä, niin kutsutaan eri ammattilaisia paikalle. Ja joskus voi olla niin, että joku ei pääse tulemaan johtuen siitä, että on monta muuta puukkausta yhtä aikaa. Ja saako tällainen olla edes resurssikysymys? Sitä on hyvä miettiä. Täällä puhuttiin myös siitä vähän sivuten tuosta moniammatillisesta työskentelystä, ja mäkin sen tähän otin, eli jos me ajatellaan asiakasnäkökulmaa, niin mä oon kirjoittanut tuohon, että mikä määrä asiantuntijoita milloinkin on riittävästi, mikä on liikaa, ja miltä se asiakkaana oleminen tuntuu siinä tilanteessa, kun ympärillä on 12 eri alan ammattilaista. Se on aika pelottavaa. Ja riittääkö sitten, että on vain konsultoitu? Tarviiko olla fyysisesti paikalla? Mikä se vammaispalvelurooli on tässä monitoimijaisessa arvioinnissa? Missä vaiheessa tullaan paikalle? Haetaanko siinä asiantuntijanäkemystä? Haetaanko sinne sitä osaamista, mitä meidän asiakastyötä tekevillä on valtavasti? Vai tullaanko paikalle siinä vaiheessa, kun haetaan jo jotakin palvelua? Ja sitten tullaan taas siihen, että me ei voida tietää toistemme palveluista niin kattavasti. Eli mitkä on ne asiantuntijoidenkin odotukset toisen alan palvelulle. Palvelut on kuitenkin rajallisia ja laista tulevia, mitä voidaan ikään kuin myöntää. Myös tästä puhuttiin, tästä yksimielisyydestä ja missä näistä asioista keskustellaan, niin se on mun mielestä tärkeä myöskin, että asiantuntijat on keskenään asiakkaaseen nähden yksimielisiä. Ei näin aina varmaan ole, mutta jospa se saumaton yhteistyö olisikin sitä, että se yhteinen mielipide voitaisiin rakentaa ja sitten kohdata se asiakas, koska se on todella hämmentävää, jos siinä tilanteessa, missä on monia ammattilaisia, niin katsotaan sitten vähän niin kuin, että eikö teiltä tule tämä palvelu, ja sitten lähdetään kiistelemään siitä, mikä se palvelun tarve on. Puhuin tuosta horisontaalisesta integraatiosta, niin varmaankin just tällaiset toimintatavat ja konsultaatiomenettelyt ja muuta, niin ne on sellaisia, mitä pitää miettiä oikeastaan pohjautuen siihen julkarin tekstiin, että sielläkin näitä oli sivuttu. Ja edelleen, miten kuka ja missä sen alkuarvioinnin tekee. Nämä oli kaikki oikeastaan kysymyksiä, mihin mulla ei ole vastausta, ja sitten on myöskin se OT-keskusajatus, ja en tiedä kuinka pitkällä se on, ja onko mietitty sitten ihan, että kuka siellä erityisen vaativalta tasolta on, ja mitenkä on, onko oikein fyysisesti vai konsultaation päässä. Ja jos semmoinen on jossain mietitty, niin
Se on varmaan yksi vastaus. Kiitos. Kiitos Maitti. Mukava, kun nostit tämän OT-keskusasia jo tässä vaiheessa. Meillä on ihan vähän alkuajatuksia, että syksyllä oltaisiin uudestaan yhteiskehittämässä tämän OT-keskusasian tiimoilta. Mutta Maipille hyvää päivän jatkoa ja kiitos tässä vaiheessa. Joo, palataan niihin jatkoasioihin myöhemmin tänään. Seuraavaksi siirrytään terveydenhuollon ääneen ja seuraavana kouluterveydenhuollosta terveydenhoitaja Outi Koskinen Hämeenkyrön kunnasta. Moikka. Tervetuloa. Kiitos. Terveiset Hämeenkyröstä. Musta on ihana olla täällä ja on kiva, kun täällä on asiantuntijoita ja erityisasiantuntijoita, mutta meikä edustaa ihan sitä perustyöntekijää, peruspalvelua, päivittäistä palvelua, mitä itse tuotan siellä kouluterveydenhuollossa mun ihanille asiakkaille. Mä oon yhteiskoululla, mulla on 400 yläkoululaista ja 160 lukiolaista siellä mun palvelun piirissä. Ja mä oon ehkä, tiedättekö, nyt vähän ärtynyt. Tiedätkö, sillä tavalla, että eikö me muka tehdä tämmöistä monitoimijoista arvioijuutta nyt parasta aikaa? Eikö me olla muka tehty sitä? Tarvitaanko me tämmöistä mallia sille? Koska mun mielestä meillä ainakin tehdään. Ihan jokapäiväisessä työssä me tehdään tämmöistä arvioijuutta. Niiden ihmisten kanssa, mitä me koetaan sille asiakkaalle tärkeäksi, että siinä on mukana. Siellä kouluympäristössä meillä on ihanat opettajat ja rehtorit, ruokapalvelun työntekijät, siivoojat, me ollaan kaikki sitä asiakasta varten. Niin tarvitaanko me tämmöistä mallia, joka on samanlainen koko Suomessa? Niin mä oon vähän ärtynyt siitä, että eikö me olla tehty mukaan tämmöistä ennemmin. Mutta mä kokosin silti, mä luin tämän arvion, tämä on tosi hyvä ja mä rakastan sitä, että työtä kehitetään. Ja jos jollain tavalla voidaan tiedonkulkua helpottaa ja yhteistyökäytäntöjä edelleen lisätä, ja, niin se on ihan mahtavaa, että tämmöistä arvioa tehdään ja työtapoja muutetaan. Mä keräsin tämän monitoimijuuden hyvät ja huonot puolet, mitä tässä raportissa mun mielestä tuli eteen. Ja toistan varmaan teidän sanoja monta kertaa. Tämä on ihan ehdottomasti paras juttu. Moniammatillisesta mennään monitoimijuuteen. Se nostetaan se asiakas sieltä keskiöön vielä enemmän, jos ei se sitä ole oikeasti jo ollut. Ja tämä raportti monessa vaiheessa korosti sitä, että lähdetään semmoisen positiivisen asian kautta. Että nähdään siinä asiakkaassa ja perheessä se hyvä. Nostetaan se hyvä sieltä esiin ja tunnistetaan sen perheen ja lapsen voimavarat. Tämä raportti korosti myös sitä kohtaamista. Ja mun työni kouluterveydenhuollon työssä ihan tärkein asia on nimenomaan se kohtaaminen. Että me kohdataan se lapsi ja nuori, kun se siihen vastaanotolle tulee, niin oikeasti ja aidosti. Se on meidän tärkein tehtävä. Ja tämä raportti korosti sitä tosi kivasti. Meillä Hämeenkyrössä on tosi hyviä yhteistyökäytäntöjä, mutta niitä on aina hyvä tietysti lisää tarkastella. Ja jos jotenkin voidaan yhteistyökäytäntöjä parantaa, niin se on aina hyvä juttu. Tiedonkulussa on aina ongelmia, ja jos tämä tämmöinen mallintaminen monitoimijuudesta sitä lisää ja helpottaa tiedonkulkua, niin se on tosi hyvä juttu. Kouluterveydenhuoltohan on yleensä semmoinen paikka, mistä tietoa lähtee ja lähetetään asiakas moniin eri paikkoihin. Et otetaan yhteyttä sosiaalitoimeen ja sitten lähdetään erikoissairaanhoitoon ja perheneuvontaan ja fysioterapeutille ja niin edespäin. Me annetaan paljon tietoa, mutta sitten kun se lapsi lähtee meiltä eteenpäin johonkin palvelujen piiriin, niin mä oon huomannut, että se tieto ei palaudu kauhean helposti. Että saanko mä sitä tietoa tarpeeksi, että no, onko se nyt käynyt siellä perheneuvonnassa tai onko se mennyt sinne erikoissairaanhoitoon, niin se tieto ei oikein palaudu. Se on semmoinen kehittämisen kohta, että mä haluaisin saada sitä tietoa niistä erityistason palveluista takaisinpäin, että mä tiedän, että mitä sille kuuluu, kun mä oon sen sinne lähettänyt. Se vähän kangertelee. Yes. Sitten tässä on pari miinuspistettä tälle koko hommalle. Että ollaanko me oikeasti keksimässä tässä nyt tätä pyörää uudelleen? Onko tälle niinku tarvetta? Ja onko niitä päällekkäisyyksiä tosi paljon? Onko tämä yksi semmoinen tapa toimia vielä siihen moniin tapoihin niinku lisää?
Et koulussahan meillä pyörii tosi hienosti yksilökohtaiset oppilashuoltotyöryhmät, missä se asiakas saa itse päättää, ketä se siihen rinkiin haluaa hänen asiaansa ajaan eteenpäin. Meillä kunnassa toimii erittäin hyvin tämmöisiä monitoimijaisia tiimiä. Me voidaan ihan matalalla kynnyksellä soittaa sosiaalitoimeen tai puheterapeutille tai neuvolaan tai muihin toimijuuteen, että nyt mulla on tämmöinen ongelma, mulla on asiakkaan lupa puhua, että pidetäänkö palaveri. Et mitä nopeammin ja helpommin asiat toimii, niin sen paremmin. Ja sitten tietysti meidän terveydenhuollon laaja terveystarkastus laittaa sen nuoren, lapsen ja sen perheen ja lähiympäristön ja muut arvioimaan sen asiakkaan perheen terveyttä jo nyt ilman tätä mallia. Ja monesti se riittää. Sitten mun näkökulma on se, kun mä oon niin semmoinen perustason ihminen ja tykkään, kun asiat on simppeleitä, että onko tämä liian vaikea selkosta? Tekeekö tämmöisen mallin rakentaminen sit perustyöstä vaikeaa? Kun puhutaan viitekehyksestä, mallintamisesta, hankkeista, prosessista, menetelmistä, niin meneekö meillä toimijoilla niinku nuppi sekaisin? Kun meillä on muutenkin lakia ja asutuksia ja suosituksia ja muita, niin onko tämä niinku liikaa? Onko tämä kaukana meidän perustason työstä? Onko tämä semmoinen, että saadaanko me levitettyä tämä tuleva malli sit helposti meidän perustason työntekijälle Lapista Hankoon? Et mikä takaa sen, että meillä kaikilla perustason työntekijöillä on tämä aikanaan käytössä, ja sitten kun se joskus sinne saadaan, niin onko se jo silloin vanha? Että kestääkö tämmöiset muutokset aikaa, ja kuinka ketterästi näitä voidaan kehittää? Semmoiset. Kiitos paljon, Outi. Päivi tuolla nyökyttelee, niin kun kuunnellessaan näitä teidän kommentointeja, miten Lapista Hankoon saadaankaan. No niin, sitten jatketaan terveydenhuollon ääntä ja otetaan täysin lastenpsykiatrian puheenvuoro ja apulaisylilääkäri ja lastenpsykiatrian erikoislääkäri Anne-Mari Pori. Tervetuloa. Hei, mä oon Borin Annemari ja tuun tällä hetkellä varmaan siitä erityisen vaativan tason palveluista edustamaan ja tuomaan puheenvuoroa. Toimin lasten traumapsykiatrian yksikössä ja meillä on siinä myös akuuttiosasto taustissa lapsille. Mutta että muulla lailla en koe, että edustan nuorisopsykiatriaa, paitsi että tässä on viime vuosina tehty hyvin tiiviisti yhteistyötä lasten mielenterveystyön palveluverkossa. Ja mä ajattelin, että varmaan se mun näkökulma voisi laajemmin nyt olla tästä lasten mielenterveystyöstä ja palveluverkosta, että sitä on ollut ilo ja kunnia tehdä melkein jo 10 vuotta, ja salissa on monta ihmistä, jotka on antanut siihen pitkällisen sitoutuneen panoksen. Ja tämä on viimeisin päivitys tästä palveluverkosta on viime joulukuulta. Ja siinä päivitystyössä on ollut mukana, ja siis tämän kehittämisessä on ollut mukana niin perusterveydenhuollosta, kouluterveydenhuollosta ja lastenneuvolasta, terveydenhoitajia ja lääkäreitä, päivähoidosta ja koulusta ja oppilashuollosta edustajia, perhepalvelusta ja lastensuojelusta ja perheneuvolasta ja nuorisopsykiatrialta, lastenpsykiatrialta, ja perheitä on kuultu. Ja sitten on ollut myös järjestötoiminnasta. Toivottavasti en unohtanut nyt, unohdinko Sari jonkun tärkeän tahon. Joo. Eli tämä on ollut kyllä todella, niin kuin, todella antoisaa ja opettavaa. Ja se, mihin me on erityisesti keskitytty, on se semmoinen niin kuin sujuvan ja luottamuksellisen yhteistyön löytäminen. Et mä ajattelen, että se on ollut se isoin ponnistelu tässä työryhmässä. Ja tämä lasten ja nuorten mielenterveystyön palveluketju, se löytyy ihan googlettamalla, se on PSHP:n alla ja se on Duodecimin terveysportissa. Ja tämä LAPE-mallinnus tästä monitoimijaisesta arvioinnista, niin sitä kun luin ja siihen perehdyin tätä ennen, niin mä ajattelin, että sitä oli sillä lailla helppo lukea, että se viitekehys ja ne lähestymiskulmat on sellaisia kyllä helposti lasten mielenterveystyöhön niin kuin sopivia, ja ne on helppo ottaa vastaan. Ja erityisesti tämä luottamuksen kehä oli sellainen, johon mä pysähdyin ja ajattelin, että sitä nyt omassa työryhmässä varmaan
myös katsotaan. Että ajattelen, että nimenomaan se luottamuksen kehä niin kuin lapsen ja vanhempien tai huoltajien perheen kanssa, mutta myös meidän työntekijöiden kanssa. Niin se on se, mihin kannattaa panostaa, ja senhän perhe aistii, ja ne on hyvin konkreettisia asioita. Että asenteen lisäksi niin mä ajattelin, että ne on myös näitä kokouskäytäntöjä ja tapoja tehdä yhteistyötä. Mutta tässä palveluketjussa tämä on aika laaja tieto, tai on laaja tietovaranto, ja siihen me on koottu ja esitelty kukin toimija, mitä menetelmiä ja mahdollisuuksia meillä on lapsen ja perheen hyvinvointia arvioida, tukea ja hoitaa, ja miten järjestää näitä palveluita. Ja siellä on myös sitten kolmas sektori mukana. Sitten siellä on ihan erillinen osio palveluohjauksesta ja psykoedukaatiosta. Sieltä löytyy materiaalia, jota voi sitten niin kuin myös eri ammattialojen edustajat hyödyntää toistensa psykoedukaatiomateriaalia. Ja sitten tästä yhteistyön edellytyksistä ja toimintaperiaatteista niin vielä kohta tuon niitä meidän periaatteita, mitä me on kiteytetty tässä pitkässä yhteistyössä. Ja siinä on semmoinen asiakkuusstrategia tässä meidän lähestymistavassa, että tämä huomioi lapsen hyvinvoinnin, sosiaalisen turvallisuuden ja perheen voimavarojen tukemisen, tämä meidän palveluketju ja yhteistyönäkökulmat. Ja myös sitten tämä terveyden edistämisen näkökulma on siinä niin kuin painotettuna. Ei painoteta niitä vaativan tason palveluita. Ja tässä kuvassa on nyt koottu nämä yhteistyön edellytykset, teesit, mitä me on nähty sitten tärkeäksi, että millä edellytyksillä me voidaan auttaa lapsia ja perheitä. Eli kaiken keskiössä on tämä lapsen hyvinvointi, sisältäen tietenkin terveyden, toimintakyvyn, mutta myös sosiaalisen turvallisuuden. Ja lapsen tilannetta ei voi lähteä arvioimaan eikä auttamaan ilman, että perhe on siinä aktiivisesti mukana ja perheen voimavaroja aina pyritään ja aktiivisesti siis mietitään niitä tuki- ja hoitokeinoja, jos sille on tarvetta. Ja se vaikuttaa myös siihen asiakkuusstrategiaan, millä lailla lähestytään lapsen asioita, että mitkä ne perheen voimavarat on. Ja meidän velvollisuus kaikkien tähän monitoimijaiseen tai verkostotyöhön osallistujien velvollisuus on aktiivisesti huolehtia lapsia ja perheen osallisuudesta prosessin kaikissa vaiheissa. Ja yksi ihan konkreettinen asia on se, että puhutaan lapsen ja perheen asioista niin, että perhe on mukana tai että he ovat siitä tietoisia. Ja jos on huolia, niin se työntekijä, jolla se huoli herää, niin ottaa sen puheeksi sen lapsen ja perheen kanssa ja miettii sitten, että ketä tähän yhteistyöhön tarvitaan, että mitä asioita lähdetään ehkä syventämään, arvioimaan ja mitä apua ja tukea lähdetään jo heti sitten se huolenkin perusteella järjestämään. Eli viiveetön apu ja katkeamaton arjen tuki kaikissa vaiheissa, riippumatta siitä, missä palveluissa perhe on. Niin se on todella tärkeää. Ja yhteistyöverkoston kokoamiseen lähdetään jo siinä varhaisen mahdollisen huolen vaiheessa. Ja siinä mä ajattelin, että hybridityöryhmä täällä on jatkanut oikein hyvällä tavalla sitä lasten ja nuorten mielenterveyspalveluja ja sitten lastensuojelun yhteistyökäytäntöjen niin kuin kehittämistä. Mutta yhteistyöverkoston kokoaminen jo varhaisessa vaiheessa ja sitten meidän työntekijöiden vastuulla on huolehtia selkeästä tiedonkulusta ja vastuuden ja tehtävien jaosta niin, että perhe on siitä asianmukaisesti informoitu ja pyritään myös kirjalliseen suunnitelmaan, jota perhe voi seurata. Ja he osallistuvat tietenkin tähän suunnitelman tekemiseen ja sen sopimiseen, että mitä asioita seurataan, että tiedetään, että lapsen hyvinvointi ja turvallisuus paranee, jos siitä on huolta ollut. Niin toivon, että nämä yhteistyön edellytykset elää tässä LAPE-mallinnuksessa myös tällään konkretian tasolla. Et mun mielestä ne hyvin on tässä mallinnuksessa ja syvällisemminkin niin kuin avattu, mutta että nämä on semmoisia konkreettisia asioita, jotka auttaa meitä työntekijöitä toimii lasten ja perheiden kanssa.
se on palveluketjun nimellä. Pirkanmaan sairaanhoitopiiri. Muutamille on, mutta ei ihan kaikille. Tämän päivän jälkeen voisi katsoa, mitä materiaalia sieltä löytyy. Tosiaan on useampaa otteeseen jo päivitettykin. Hyvä. Sitten me ollaan nyt lasten ja perheiden jotenkin palveluiden äärellä noin ensisijaisesti, mutta vanhemmat eli aikuiset tarvitsee myös usein monissa elämäntilanteissa sitä omaa palveluiden kokonaisuutta tähän liittymään. Ja sillä meillä on tässä nyt viimeisenä kommenttina aikuisten palveluiden kokonaisuuden äänellä hankekoordinaattori meiltä Pikassoksesta, Prosos-hankkeesta Sirpa Karjalainen. Ole hyvä. Kiitoksia. Olen tosiaan Karjalaisen Sirpa ja aika suuri kenttä on kyllä aikuisten palveluiden kokonaisuus, mutta yritetään parhaamme. Et ihana kun sain tulla mukaan ja olla mukana tässä lapsikeskeisessä ajattelussa ja miettiä, että mikä se aikuisten osuus siellä on ja miten sitä voidaan huomioida. Ja mun omat juuret on semmoisessa dialogisen verkostotyön niin kuin maailmassa. On saanut kasvaa ja tehdä työtä semmoisessa toimintaympäristössä. Ja tämä malli niin kuin natsaa siihen ajatusmaailmaan. Ja olen nähnyt ne kaikki hyvät puolet, mitä se malli tuottaa. Ja sen niin kuin myös työntekijöiden voimavaraistumisen siinä, kun se malli alkaa niin kuin tuottaa sitä hyvää. Siinä mielessä koen tosi tärkeäksi tämän asian. Ja mehän monesti sen lainsäädännön taakse vähän niin kuin piiloudutaan näissä asioissa, yhteistyön asioissa, mutta asia on kyllä niin, että meillä on hyvin vahva lainsäädännön tuki tälle yhteiselle työlle. Ja ainahan meillä on se, silloin kun me yhdessä asiakkaan kanssa sovitaan, niin meillä on myös sen asiakkaan tuki pääsääntöisesti, jos ei ole sitten näistä pakkotoimenpiteistä kyse. Ja tässä mallissa positiivista on se, että jotenkin ajattelen tässä dialogisessa mallissa, niin siellä työyhteisössä ja alueella, missä olin, niin jaettiin se yhteinen viitekehys. Niin vaikka se tuntuu ehkä, niin kuin Marika sanoi, että se on ehkä kaukanakin siitä arjen työstä, mutta se yhteisen viitekehyksen jakaminen on niin kuin tosi tärkeää, jotta kaikki voisi niin kuin opetella ajattelemaan joistain perusasioista samalla tavalla, vaikka katseleekin eri näkökulmasta. Ja mitä on ne jaetut toimintakäytännöt ja jaetut vastuut? Kokeillaanko uusia työtapoja? Tehdäänkö työparityötä, tiimityötä? Konsultoidaanko? Digipalvelut on varmaan myös tulevaisuutta ja miten niitä voi hyödyntää tämmöisen monitoimijaisessa arvioinnissa. Ja liikkuvat palvelut. Ja terveiset tuolta aikuissosiaalityön päiviltä, jossa pari päivää vietimme tätä Turussa aikaa. Ja siellähän ei nyt vielä oikein tiedetä, että mihin ne aikuisten palvelut yleensäkin sijoittuu. Ja sen kanssa on nyt elettävä sitten. Mutta todennäköisesti liikkuvat palvelut on aika in sitten tulevaisuudessa. Että me liikumme siellä, missä asiakkaat on. Ja jotenkin tässä ehkä tämmöinen, kun teoreettista viitekehystä rakennetaan, niin tulee myös semmoinen monimutkaisuuden ajatus, että se on kaukana siitä käytännöstä, mutta miksei voisi siellä juurikin, niin kuin Hämeenkyrössä on kokeiltu ja tehty asioita, että välttää sitä monimutkaisuutta ja kokeilla niitä uusia juttuja. Ja totta kai se on helpompaa tämmöisissä vähän pienemmissä yksiköissä kuin isoissa, mutta mun mielestä jokaisella on siihen mahdollisuus. Ja sitten jos aikuisten palveluja ajatellaan, niin tarvitaan todellakin sitä vuoropuhelua ja osaamisen vahvistamista, miten se lapsi huomioidaan siellä aikuisten palveluissa. Kuten myös toisinpäin, että miten se aikuinen huomioidaan siellä lasten palveluissa, mut myös. Ja olin ilolla kuulevina niin, että oli tulossa myös koulutusta LAPE-hankkeen kautta tähän asiaan.
No, miten perheen aikuisten tarpeita tunnistetaan? Minkälaisia kymmenottelijoita meidän tulee olla ja mistä me saadaan niitä apuja siihen tunnistamiseen? Ja missä on ne yhdyspinnat, niin tavallaan kuitenkin siellä rakenteessa täytyy olla niitä yhteisesti sovittuja tapoja niin kuin olla yhteyksissä niihin muihin moniosaajiin. Ja melko tärkeää on se, että millä tavalla hahmottaa itse sen palvelujärjestelmän ja onko oikeasti perehtynyt siihen laajaan kokonaisuuteen, jotta osaa neuvoa ja ohjata asiakkaita. Ja tavoitteena on lapsen ja perheen osallisuuden ja toimijuuden ja kokemustiedon aikaisempaa vahvempi huomioon ottaminen. Tähän suoraan sieltä lainaus. Ja kun puhutaan lapsikeskeisyydestä, lapsen näkökulmasta, perheen tilanteesta ja eri osapuolten kokemuksista, niin kysyn vain sitä, että kuinka moninaisia aikuisia siellä perheessä on. Se perhe on niin laaja käsite. Siellä yhdellä lapsella voi olla monia aikuisia ja monia vanhempia. Ja miten niin kuin kyetään kaikki nämä niin kuin näkökulmat huomioimaan siinä palvelutilanteessa? Ja millä lailla saadaan se dialoginen vuorovaikutus pelittämään, koska nyt ei ole kyse siitä, että ollaan niin siinä omassa asiassa asiantuntijoita, vaan se lapsi ja asiakas ja vanhemmat ja perhe on niitä asiantuntijoita. Miten meillä on rohkeutta astua sille ei-tietämisen alueelle? Ajattelin, että Seija on tässä koneen käyttäjänä, mutta. Ja myös täällä aikuisten palveluissa on noussut tosi voimakkaasti esiin. Tietenkin myös tämä sosiaalihuoltolaki on nostanut tämän asiakkaan osallisuuden esiin. Ja kysyisinkin sitä, että miten lapsi, perhe ja aikuinen, perheessä aikuinen on osallisena omassa elämässään. Ja niissä yhteisöissä, missä toimii, ja tässä yhteiskunnassa. Et tuolla aikuissosiaalityön päivillä esimerkiksi kuultiin, kun tämä toimeentulotuki on siirtynyt Kelalle, että kuinka paljon on vähävaraisia lapsiperheitä, niin mikä on esimerkiksi sitten heidän mahdollisuus osallistua tähän yhteiskuntaan, harrastaa, tehdä semmoisia asioita, mitä haluaisi lapselle tarjota. Voidaanko me auttaa, voiko lapsien työntekijät auttaa tässä asiassa ja ohjata eteenpäin? Sitten tässä mallissa oli tästä, millaisia asioita liittyy lapsen ja perheen sosiaaliseen hyvinvointiin. Ja tämä oli jotenkin niin hauska, kun täällä liippaa niin sitä aikuissosiaalityön työkenttää, joka on todella laaja-alainen. Siellä oli läheisten terveys, asuminen ja asuinympäristö, toimeentulo. Se, mitä jäi vähän miettimään, niin perheessä olevan aikuisen tai perheessä olevien aikuisten niin kuin mielekäs tekeminen siellä arjessa, on se sitten työtä, työtoimintaa, kuntoutusta, sosiaalista kuntoutusta. Et se jotenkin ei tullut niinku esiin tässä mallissa. Opiskelua. Ja itse olen myös tehnyt paljon aikuissosiaalityötä ja toiminut siellä asiakaspinnassa. Ja kyllä siellä aika useasti aktivointisuunnitelmia esimerkiksi tehdessä niin tuli puheeksi, että minkälaiset edellytykset mulla on lähteä töihin. Miten pystyn sen järjestämään ja miten lapset voi ja miten se lasten arkeen vaikuttaa. Sitten tämä perheen historia. Meillä ei tietenkään tiedon vuoksi ole tarkoitus kerätä tietoa, että me sen takia kokoonnutaan yhteen. Totta kai me kerätään sitä tietovarantoa, mutta vain riittävissä määrin. Ja aika useasti varmaankin lapsiperheiden
kanssa lapsiperheiden aikuisilla on jonkinmoisia kontakteja näihin muihin aikuisten palveluihin, ja siellä on melkoista historiatietoa, josta voisi olla myös hyötyä sit lapsen tilannetta arvioidessa. Ja parhaimmillaan sitten tai pahimmillaan voi käydä niin, että toimijat, kun ne vetää eri suuntaan, niin sitten ei toteudukaan se lapsen paras, että siellä aikuisten palveluissa vedetään toiseen suuntaan ja lasten palveluissa toiseen suuntaan. Minkälaiset on verkostot ja yhteisöt, joissa perheet pyörii? Minkälaiset on lapsen palvelut ja kehitysympäristö, päihteiden käyttö ja väkivalta? Ja tämä litania, jotenkin tämä on niin lähellä aikuissosiaalityön tai sosiaalityön määritelmää. Kaikkea tätä sosiaalityössä tehdään ja aikuisten palveluissa tehdään, myös mielenterveys- ja päihdepalveluissa. Et rajapintoja on tosi paljon, mutta miten me vaan sieltä omasta organisaatiosta ja niistä rakenteista löydetään ne yhdyspinnat, että se olisi mahdollisimman helppoa eikä liian monimutkaista. Ja löysinpä sieltä tällaisen lauseen myös sieltä mallista, että vahva yhteistyö aikuisten palvelujen kanssa. Siellä oli tämä mainittu, yksi tämmöinen lause ihan selkeästi. Ja sitä toivoisin, että nyt kun kehitetään mallia eteenpäin, niin sitä voisi myös avata vähän, että mitä se tarkoittaa oikeasti se vahva yhteistyö aikuisten palvelujen kanssa lapsen hyväksi, perheen hyväksi. Ja mulla tuli tässä tämmöinen ajatus, että kun tänään päivänä on toinen toista, niin toinen toista yhdessä. Kiitos. Kiitokset Sirpa. Ja nyt sitten kävi vähän niin kuin mä toisaalta melkein arvelinkin. Mä oon teitä istuttanut sinne hienoksi rivistöksi kommentaattoreita ja kello on 11:02. Että meillä ei varmaan nyt sitten kuitenkaan tällaiseen yhteiseen dialogiin tässä jäänytkään aikaa. Ja meillä on lounaan jälkeen tuossa työpajatyöskentelyt käynnistymässä, niin mä uskoisin, että nyt niiden äärellä sitten keskustellaan. Mun yleisö on joutunut istumaan koko tämän aamupäivän tässä hiljaa, kun puheenjohtaja ei ole antanut puheenvuoroja, niin mä ajattelisin, että ennen kuin me lähdetään lounaalle, niin parille nopealle yleisökommentille tässä kohtaa minä annan sijaan. Kuka haluaisi kommentoida tai esittää jonkin huomion? Eikö kukaan uskalla näin niin kuin lounaan kynnyksellä? Aikuisenkin perustarpeet on tärkeä asia. Sitten mä annan kaksi kommenttia tänne näin tähän rivistöön. Kuka haluaa nopeampana, kenellä on niin kuin jokin ajatus tai monta ajatusta varmaan on, mutta mitä ei halua jättää sanomatta nyt tässä kommenttikimaran virittämänä? Joni. No joo, eli yksinkertainen on oikeastaan vaikeampi tehdä kuin monimutkainen. Eli silloin kun lapsiperhe pyytää vapaaehtoisesti apua, niin kannattaa iskeä siihen väliin, eikä odottaa sitä, että on se tilanne, että mennään vähän niin kuin pakon edessä auttamaan. Kiitos tästä huomiosta, ja oliko jotain muuta mielessä? No niin, Sirpa, ole. Joo, yhden semmoisen kivan esimerkin tältä alueelta, nämä Taussin vauvaperhetyö, niin on saanut olla siellä niin kuin asiakkaan aikuistukena, niin hieno toimintamalli. Onko vielä toiminnassa? Taussin. Niin, vauvaperhetyö. Kyllä on edelleen toiminnassa. Hyvä.
hyvä viittaus, vauvaperhetyön työn mallinnuksia, näitä varmaan jatketaan. Lämmin kiitos kaikille kommentoijille tästä aamupäivän pureskeltujen puheenvuorojen osuudesta. Ja tosiaan mä tiedän, että osa teistä joutuu poistumaan nyt sitten iltapäivälle, mutta osa on jatkamassa ja jäämässä näihin työpajaosuuksiin, niin jatketaan sitten. Webcastauksen äärelle niin palataan kello 15, eli valitettavasti näitä työpajatyöskentelyjä ei ole mahdollisuutta seurata verkon välityksellä.